akun lataukseen laitto tapahtuu niin, että me tarvitaan USB-portti. Akku itsessään siinä. Tuossa on micro-USB-portin latauspainike. Tässä on micro-USB-kaapeli. Pannaan se tuonne paikalleen noin. Sen jälkeen laitetaan tuonne USB-porttiin. USB-porttiin laitetaan akku noin, niin akussa syttyy valot. Tämä nyt näyttää, että tämä akku olisi melkein täynnä. Mutta tavallaan puolitehoksi kahta alimmaista tuossa väläkyttää, että siellä olisi puolet virrasta vielä jäljellä. Niin sitten kun kaikki nämä valot palaa sinisenä, niin sitten akku on täysin latautunut ja sen jälkeen se voi ottaa pois tuosta niin latauksesta. Siinä meni tyhjänä, kun lataamiseen meni muutama tunti muistaakseni aikaa. Mä jätän sen siihen nyt latautumaan. Tämä akku on nyt ollut noin 2 tuntia latauksessa ja nyt se on ladannut sen täyteen. Täyttiin latauttuna, niin siinä palaa nuo 4 sinistä nuolivaloa sitten jatkuvasti. Nyt se voidaan ottaa pois latauksesta. Otetaan tuolta sitten tuo USB-kaapeli irti noin. Ja sitten tästä akun päästä tämä USB-kaapeli irti. Ja nyt se voidaan laittaa tuonne droneen uudestaan ja lähteä lennättämään.